Joo, tässä taas. Hieman vilkasin vähän nyt, mitä on tapahtumassa Lähi-idässä, tai no, Syyrian sodassa, sisällissodassa, mitä ne nyt haluat nähdä. Tosiasiassa siinä maassahan käy moni maa erillissotaansa kuin suoraan, mukaan lukien Iran ja Israel. Iranhan on uhannut tuhota Israelia jammereen, ja tämä on normaali hieno juttu, mitä vuosikymmeniä on eri maat Lähi-idässä sanonut. Tosin nyt ne on arabit on alkanut mennä Israelin puolelle, koska Israel on hyvä liittolainen Irania vastaan. Mutta kumminkin Iranhan piti al-Assadin pystyssä siellä Syyriassa, ja nyt kun islamistit on melkein voitettu tältä erää, niin nyt on aika selkään puukotukselle, että ketä vastaa seuraavaksi tapellaan, kaikki yhdistyy ja muuta. Iran on näyttämässä saavan tämän niin kuin vähän itse aprikoin, että se lyhemmän tikun. Eli nyt Iranin vuoro on tulla heitetyksi pois Syyriasta, tai ainakin saada turpeensa. Ja Israelhan on niitä pommitellut Iranin kohteita ja muita pitkin mielestäni jo vuosia, kun se arveli, että siitä tulee ongelma. Mutta se on yleensä hiljaa sitä. Nyt se on muuttanut niin kuin lähestymistapaa, että nyt ne hyökkää aika useasti niitä Iranin maaleja vastaan ja ottaa kaiken vastuun hyökkäyksistä. Tämä on niin kuin sellainen tapaus, että internetistä, että mollataan Iranin niin kuin sitä vallankumouskaartia ja muita, joka pitäisi olla hyvä, että se on vaan häviää eikä pysty tekemään mitään. Että tähän on niin kuin, että sen tarkoitus on tuhota se israelilaisen Iranin propaganda, että sillä menee hyvin niin kuin näissä kaikissa sijaissodissa. Sehän pitää siellä Iranissa niin kuin se sisäinen propaganda, että on jotain tarjottavaa niin kuin kansalle, ainakin osalle sitä useampaa vähemmän välittäisi. Mutta tämä lähestymistapa on niin kuin, että mollataan ja vallankumouskaaria Iranin hallitsijoilta. Samallahan se Iranin, onko se pääministeri sellainen sanoi, että voi Iranin kansalle tarjota tätä vesiteknologiaa ja muita, mitä Israel on kehittänyt aika hyväksikin, että kun maa Iran kärsii kuivuudesta ja muista, että voitaisiin kansaa auttaa. Ja mainittakoon historian läksynä. Silloin kun Saahi oli, diktaattori, mutta sillä oli hyvät välit Israeliin. Se vaan muuttuu yhdessä yössä. Ja iso osa Israelin kansasta muistaa sitä ainakin, että niin, Israelin kanssa oli hyvät välit, eikä siinä ollut sen kummempaa ongelmaa. Se oli se normaali, siihen aikaan se ajatolla päätti, että ehkä mä saan pisteitä ääri-islamistisilla näkemyksillä, niin kuin Israelia uhdataan. No, sehän on se normaali käytäntö, ainakin jonkin aikaa, se vähän vaihtelee aina. Mutta kumminkin. Eli tämä on, niin kuin sanon, Israel on päättänyt tällaisen strategian omaksi. Nyt kun USA aikoo vetäytyä, se ei halua olla tähän Lähi-idän sekasotkussa. No, en voi syyttääkään niitä, kuka nyt sinne haluaisi. Eli tässä on niin kuin sellainen propagandasota tietyllä tavalla. Ja Israel pyrkii tällä, että sen mollaa niin perusteellisesti sen vallankumouskaartin, että se toivoo, että sisäisesti sitten Iranissa, sitähän oli viime vuosikin jo merkkejä, että meinasko lähteä kapina käsistä. Mutta Iranin johtajat onnistu tukahduttamaan sen. Siellä oli edelleen tarpeeksi rahaa ja lojaaleja tukijoita, jotka tappoja vaiensi kaikki vastaan hangottelijat. Se on aika normaali käytäntö. Jos ei mielipidettä voi muuttaa, niin ainakin voi vaientaa ne. Eli ei siinä mitään uutta. No, mutta tämä on, miten se sanotaan, tämä Syyrian tilanne on monitahoinen vielä. Amerikkalaiset haluaa lähteä, mutta ne haluaa jossain määrin Syyrian kurdeja suojata, koska ne auttoi voittamaan islamisti. Tosin kurditaan on sisällisesti erimielisiä, sellainen keskikokoinen etninen vähemmistö. Ei ole tarpeeksi iso, että se voisi itsenäisyyttää, mutta ei niin pienikään, että se olisi jonkun vallan alaisuudessa. Eli no, se on sellainen mukava tilanne. Ja ongelma on nyt tässä Iranille se, että se näyttää huonolta, kun mitä Israel antaa niille päihin kaikissa, ja venäläiset ei halua puuttua, koska ne on sanonut selvästi, että no, me ollaan mieluummin kavereja Israelin kanssa kuin teidän. Ja Turkki haluaa vain kurdit ja muut kuriin, ja halusi ehkä al-Assadinkin pois. No, turkisen sulttaani Erdogan haluaa rakentaa oman ottomaanien imperiumin, jota kaikki muut arabit vastustaa. Että siinä onkin mielessä samoin Iran, siinä onkin mielenkiintoinen koktail, mutta syvennytään siihen jossain toisessa vaiheessa. Ongelma on niin kuin siinä Syyriassa, Syyriassakin al-Assad mietti, että mitäs mä nyt,
mä tarviin rahaa, että mä voin jälleen rakentaa kaiken, kun ammuttu palasiksi ja tuhottu. Eli mistä mä saan rahaa? Läntiset ei, no, eurooppalaiset ja no ei usastakaan rahaa tulossa, ne haluaisi, että pakolaiset otettaisiin takaisin. No, ei se suuri diktatori nyt ihan hölmöä. Ei se nyt halua niitä ihmisiä takaisin, koska ne luultavasti lähtee kapinoimaan parin vuoden päästä. Tai on hyvin suuri riski sille, heti kun homma on jotenkin saatu haltuun. Eli tämäkään ei onnistu. Eli arabit voisi olla niin kuin öljyvaltiot muut valmis rahoittamaan, vaikkakin ehkä pitti hampain. Ehkä ne haluaa jonkinlaisia muita, mutta ne haluaa sen Iranin pois maasta. Ja sehän on sellainen pieni ongelma sille Al-Assadin hallinnolle. Mikä on sopiva hetki puukottaa Irania selkää? Sillä on edelleen iso määrä niin kuin maajoukkoja siellä, palkkasotureita ja muita, mitä Iran on käyttänyt. Ja tiettyjä uskontosotureita. Syyrien oma armeija on kaikkien näiden vuosien jälkeen vähän huonossa kunnossa, eikä ole niin motivoitunut taistelemaan. Venäjällä, no se on vain ilmavoima, eikä sekään välttämättä halua sekaantua tähän. Eli tämä on tällainen tietynlainen kauhun tasapa. Ja Syyrian hallinto ei halua, koska Israel sanoo, me takulle, jos Iran yrittää jotain, niin Samperi tuhotaan se. Siinä on kaksi huonoa juttu. Syyrian hallinto voi jäädä vähän ristitulle, että se ottaa ollut aika paha osuman, ja todennäköisesti voi olla uusi kapina nousemassa heti, kun niin heikkenee. Venäjä saa vähän huonoa mainosta aseteknologialle, koska on mahdollisuus, että ne, vaikka ne ilmatorjunta, mikä se S-200, S-300, S-400, vaikka ne sanotaan olevan ihan hyviä. Mutta mitä jos ne ei olekaan tarpeeksi hyviä, Israel tuhoaa ne ja jatkaa pommitusta ja muuta. Tosi huono nämä juttu asekaupoille ja muille, kun jos ne tuhotaan alta. Eli tämä on sellainen mielenkiintoinen ongelma. Mutta kumminkin. Ehkä tässä on sellainen muutos tulossa, että Irania yritetään nyt kaikki, arabimaat, Yhdysvallat, pyrkii nyt saamaan nurin. Siis ehkä se kapina tuli siellä Israelin sisällä, niin pääsisi pois. Eurooppalaiset tuntuu olevan sitä vastaan. Ehkä ne pelkää, että siellä tulee sisällissota ja tulee jälleen pakolaisia hemmetisti. Ja nykyiset päättäjät ei voi nykyisten sopimuksen mukaan estää niitä tulemasta. No, ainahan sopimus voi uudelleen neuvotella, mutta siinä vaiheessa ne päättäjät lentää pihalle. Tämä on tällainen oikein mukava sotku. Mutta niin kuin sanoin, henkilökohtaisesti luulen, että Iran on se, joka joutuu kuseen tässä vaiheessa. Kaikki nyt miettii, että mikä on sopiva hetki, millä tavalla voisi pettää niistä ja päästä niistä eroon. Se on tässä nyt seuraava tämän vuoden aiheena niin kuin suurin piirtein Lähi-idässä. Kaikki Lähi-idän arabimaat plus Israel ja Yhdysvallat ja pyrkii saamaan Iranin pois Syyriasta ja ehkä Jemenistä ja muista. Katsotaan, miten onnistuu. Toivotaan, että se Iranin helvetin teokratiahallinto kaatuisi. Se pappisvalta on tosi huono juttu, mutta katsotaan. Sotkua tulee joka tapauksessa. Tässä kaikki. Jatko.